Alkoholistin välissä tähän juomaan vähän viinaa. Tapio Surveillance Group, Tampereelta lähtenyt kotimainen perheyritys, perustettu vuosituhannen alussa. Arvojamme ovat kestävä kehitys, innovatiivisuus, välittäminen ja hyvinvointi. Alkojen aluksi kaikki tuotteemme syntyvät rakkaudesta ja halusta ylittää itsemme. Kuules nyt Kyrpä. Mä oon koko illan vetänyt kaljaa ja viinaa. Ja jos sä et ole huomenna 10 mennessä keskustassa kuvaamassa Fuksiana videoa, niin mä tulen omahenkisesti teidän kämppään ja mä kuristan sut hengiltä. Usko pois. Hyvä! Jaakko hei, herää. Mitä meillä pitäisi lähteä pari tunnin päästä kuvailee. Onko sun nyt kaikki valmiina? Kaikki on ainakin annettu. Tapio. Toimiiks tää nyt? Kai meillä on kaikki valmiina. Mä oon koko eilisen yön testannut täällä. Täältä löytyy 2 peltipoliisia, joiden sisällä on huipputeknologiaa, Raspberry Pi-kamerat. Näitä löytyy tosiaan 2 kappaletta. Ja niitä striimataan verkon yli. Ja koneelta sitten voidaan seurata tätä live-striimiä. Sä voit nyt vähän heilua siinä, niin näkyy. Joo, oikein kivasti. Ja takaisinpäin. Näyttää oikein hyvältä. Ei oo turhaan mennyt jäynä budjetti hukkaan. Ja niin matkamme kohti Hämeenkatua alkoi. Lopullinen työpiste näytti täältä. Näkyvillä oli 2 rakentamamme pönttötutkaa ja piilossa 4 GoProta. No voi Ilmakuva paikasta selventämään tilannetta. Pöntöt 1 ja 2 ovat asetettu kuvaamaan kävelykatua. Pönttöjen kuvaa piti silmällä IT-tiimi, samalla kun pisteellä feissarit pyrkivät jäynäämään ohikulkijoita. Meillä on tällainen hanke. Liikennevirasto on meiltä tilannut tällaisia kameroita, joilla ruvetaan ensi vuoden alusta mittaamaan jalankulkijoiden nopeuksia, valvomaan niitä. Ja samalla tunnistamaan poliisin. Näin juuri. Ja tänään meillä olisi testissä nämä kamerat ja me tarvittaisiin ihmisiä kävelemään näiden kameroiden ohi, koska näissä on automaatio, joka tunnistaa ihmisen. Mutta me tarvittaisiin erilaisia ihmisiä kävelemään näiden kameroiden ohi niin, että se harjoittaa. Siellä on semmoinen keinoäly ja sitä pitää treenata. Meillä on tämmöinen ihan nopea testi tässä. Me ollaan suomalainen automaatioalan yritys ja meillä on tällaisia jalankulkijoiden liikennevalvontakameroita tulossa just muutaman vuoden päästä Vanperlaisen katukuvaan. Meidän pitäisi nyt harjoittaa meidän keinoälyä. Noissa bokseissa on kamera, ne on tosi karkeita prototyyppejä, mutta niissä on kaikki sukkelut ihan niinku aika oikeanlaista. Me koulutetaan sitä keinoälyä sillä, että me saadaan video ihmisistä, kun ne kävelee edes takaisin, koska jos sä voisit kävellä tonne mustalle boksille ja sitten kävellä takaisin, niin sit olisi meillä tosi suuri apu. Onko tää joku kuuli? Häh? Ei sunkaan. Tää voi olla joku. Ei sunkaan. Mä voin kyllä kävellä, vaikka tää nyt vähän vaikuttaa siltä, että semmonen vanililaatikko mennä sinne mitään kameraa. Siis se on toisella puolella. Täällä on. Tosta näkyy linkki. Joo, hyvä. No, lähdenkö se? Siitä vaan. Sinne toiselle tolpalle ja sit takaisin. Eri lailla. Mennään vaikka niinku kävellä vaikka ontua tai yhtiössä, koska ihmiset voi yrittää huijata näitä. Okay. Niin me tarvittaisiin niinku tosi erilaisia liikkeitä. Ja erilaista dataa, todellakin. Jep. Millä ihmiset yrittää näitä huijata? Sen takia me tarvitaan hirveän määrä dataa, koska ihmiset voi huijaa näitä kameroita vaikka sillä lailla. Ihan minuutti. Mitä minuutilla? Joo. Meidän pitäisi kävellä tonne mustalle boksille ja sitten tulla backiin. Se olisi niin helppoa. Mitä mä saan siitä? Saada karkkia tosta. Me ollaan tosiaan Tapio Aika hyviä siihen tullaan. mehän
mehän ollaan oikeesti tamperelaisia teekkareita ja me ollaan vähän jäynettä sua, että pääset meidän YouTube-videon tähdeksi. Vittu sä olit niin hyvä. Sä olit niin hyvä. Meillä on 4 GoProta, millä me naulattiin sut. Meillähän oli tässä teekkari jäynä menossa. Ympäriinsä. On täällä. No teekkari jäynähän tää on. Kyllä mä semmonen kenään. Tuolla tolpassa on kamera ja tuolla tolpassa on kamera. Se tulee ihan pikku klippi meidän jäynä video, mutta toivottavasti se oli hauskaa. Puhutaan meidän asiakkailta ja yhteistyökumppaneita. Noi tamperelaiset teekkarit, jotka on just jäynännyt teitä. Noin, nyt ollaan jäynätty ihmisiä koko päivä ja aina on tehtävänä tällainen pikku B-rollikuvaus. Otetaan tosta